Tervehdys taas. Aina silloin tällöin tulee vähän päivitettyä kuvauskalustoa uudempaan ja yleensä mulla on kriteereinä ollut siinä, että selkeästi parempaa laitetta järkevää hintaan on tarjolla, niin silloin mä oon laitteita uusinut. Ja tietysti jos on semmoinen laite, mitä paljon käyttää, niin siihen on järkevä sijoittaa enemmän kuin laitteeseen, mitä tarvii tosi harvoin. Tässä viime vuosina mä oon huomannut, että kun mä lähden jonnekin reissuun ja kiireellä ei pysty kuin vaikka yhden kameran ottaa mukaan, taikka menee lentokoneelle, ettei viitti hirveät kalustoa ottaa mukaan, niin se on aika usein ollut tämä Insta360 X3 kamera, mikä mulla on mukaan lähtenyt. Ja tää on ollut aivan mahtava laite siinä, että täällä on tosi helppo kuvata aika monenlaista materiaalia. Ja juttuhan on just siinä, että koska se kuvaa sen 360 astetta ympäriinsä, niin siitä kuvasta pystyy rajaamaan aika kivoja pätkiä. Ja sitten kun se laittaa vielä tikun nokkaan, niin sillä pystyy myöskin vähän niin kuin dronemaista kuvaa ottamaan, koska tosi monessa paikassa nykyisin on dronella lentäminen kielletty, että se on mennyt aika vaikeaksi. Niin on ollut tosi näppärä. Siinä kamerassa on muutama pieni puute ollut ja oikeastaan liittyy just siihen, että se nykyinen resoluutio selkeästi loppuu kesken, että yksityiskohdat ei ole niin tarkkoja kuin totta kai haluaisi niiden olevan, koska se koko niin kuin kahden kennon resoluutio jaetaan siihen 360 asteeseen, niin yksinkertaisesti loppuu pikselit kesken. Ja toinen ongelma on ollut sitten se, että varsinkin hämärä kuvaus niin on ollut ihan onnetonta suoraan sanottuna, että hämärässä ei kyllä kauhean hyvännäköistä jälkeä ole saanut, että se menee aina rakeiseksi. No sitten tästä kamerasta julkaistiin se X4-versio. Pidin sitä vielä liian kalliina suhteessa ominaisuuksiin ja jätin väliin sen, vaikka totta kai se vähän houkuttikin. Mutta nyt vihdoinkin, kun julkaistiin tämä X5-versio, niin tähän mä nyt tartuin ja oikeastaan juurikin sen takia, että tässä on resoluutio on noussut 8K-tasoon ja sitten tähän on erikseen kehitetty semmoinen hämärä kuvaukseen oma moodi ja ainakin pikaisten arvioiden mukaan niin kuvanlaatu on ottanut isoja harppauksia niin päivänvalossa kuin varsinkin sitten hämärässä. Ja laite on nyt ihan omalla rahalla hankittu, eli kukaan ei mulle mitään tästä videon tekemistä maksa. Ja idea on, että mä vähän nyt vertaan tuohon mun X3 tätä X5, että oliko tää todellakin nyt järkevä ostos. Toivottavasti tuosta testistä on jotain iloa myös sinulle, jos olet tuommoisen kameran hankintaa harkitsemassa. Tarkoitus on vähän vertailla ihan rinnakkain, että kuinka isot ne erot nyt käytännössä sitten onkaan. Katsotaan, miltä tämä näyttää. Fyysisesti tämä X5 on hieman isompi kuin tämä X3 ja hieman painavampi, mutta en usko, että se käytännössä ihan hirveästi tulee haittaa. Ja kumpaankin kameraan on nyt asetettu niiden maksimiresoluutio käyttöön, eli täällä on 5.7K X3 ja 8K tässä 5X. Ja asetukset mä nyt ajattelin, että laitetaan ihan autolle kaikki. Tuolla on auto päällä. En säädä yhtään mitään, eli mennään ihan sillä standardilla, mikä on oletusasetukset, niin pääsee sitten hyvin vertailemaan, että kumpi suoriutuu paremmin. Rakentelin pikaisesti tämmöisen telineen
jolla mä nyt sain sitten molemmat kamerat rinnakkain, niin pystyy nyt sitten tekemään aika näppärästi testin, että molemmat kamerat kuvaa samaan suuntaan ja pystyy molempien kameroiden mikrofonia testaamaan. Ulkona on tosi tuulista tänään. Ja mielenkiintoinen nähdä, että onko mikrofoneissa kuinka iso ero. Eli tämä nauhoitus tulee nyt ihan suoraan näiden 360 kameroiden kautta. Ulkona on tosi tuulista tänään. Ja mielenkiintoinen nähdä, että onko mikrofoneissa kuinka iso ero. Eli tämä nauhoitus tulee nyt ihan suoraan näiden 360 kameroiden kautta. Semmonen vertailu tällä kertaa. Mitä olette itse mieltä, kuinka isot nuo erot teidän mielestä oli? Itse kyllä yllätyin, kun laittoi vierekkäin sen X3 kuvan ja X5 kuvan ja samoilla asetuksilla koko ajan mentiin, niin kyllähän se ihan selkeä harppaus eteenpäin on toi X5. Huomaa sen isomman resoluution merkityksen ja muutenkin kun kennon koko on kasvanut, niin se toimii paremmin varsinkin hämärissä olosuhteissa. Ja tosiaan se erillinen hämäräkuvauspiiri niin teki kyllä merkittävän eron, että varsinkin se hämäräkuvaus mun mielestä oli kaikkein vaikuttavin. Tossa vielä nuo kameran speksit. Ne varmasti löytyy 1000 muustakin paikasta, mutta laitanpa tuohon ne oleelliset nyt vielä. Kiitos jälleen katselusta, jos jaksoit tänne asti seurata tätä. Peukuta, jos tykkäsit videosta ja laitahan kanava tilaukseen, jos nämä mun jutut kiinnostaa. Se on moi moi!